Turun judoseura esittelee kilpajudoa. Judossa tärkeintä on heittää vastustaja selälleen. Nyt näemme muutaman esimerkkisuorituksen. Hasime! Judossa keskeinen varuste on judoki, eli judopuku. Toinen ottelija käyttää sinistä judokia ja toinen valkoista. Judokiin kuuluu takki, housut ja vyö. Tässä näemme, kuinka vyö sidotaan oikeaoppisesti. Seuraavaksi judokat näyttävät, miten otetta otetaan ottelutilanteessa. Hasime! Mate, kiitoksia näistä esimerkkeistä. Seuraavaksi näemme, miten judoheitto tehdään. Hasime! Ippon soremade. Tässä judoka heitettiin selälleen, josta tuomittiin ippon. Seuraavaksi toinen esimerkki. Hasime! Vasari, mate. Tässä vastustaja lensi kyljelleen, josta tuomittiin vasari. Kaksi vasaria muodostavat ipponi. Kiitos. Seuraavaksi näemme sidontaesimerkin ottelutilanteessa. Hasime! Osaikomi. Nyt sidonta on päällä. Jos sidonnassa pitää 20 sekuntia, siitä tuomitaan ippon. Ippon soremade. Mikäli sidonta kestää 10 sekuntia, mutta alle 20 sekuntia, siitä tuomitaan vasari. Seuraava esimerkki. Hasime! Osaikomi. Toketa, mate. Tässä sidonnasta päästiin pois, kun käännyttiin mahalleen, jolloin sidonta rikkoutui. Vasari kuitenkin tuli. Seuraavaksi näemme esimerkin käsilukosta. Hasime! Ippon soremade. Tässä vastustaja joutui antautumaan käsilukkoon taputtamalla 3 kertaa. Seuraavaksi esimerkki kuristuksesta. Hasime! Ippon soremade. Tässä vastustaja antautui kuristukseen taputtamalla 3. Lopuksi julistetaan ottelun voittaja. Esimerkiksi valkoinen. Kiitos. Seuraavaksi näemme muutaman varoituksen, joita ottelussa jaetaan. Rajan ylittäminen. Hasime! Mate! Tässä valkoinen ylitti rajan, josta tuomitaan shido. Shido. Seuraavaksi vastustaja työnnetään ulos ottelualueelta. Hasime! Mate! Tässä valkoinen ottelija työnsi sinisen ulos alueelta. Shido! Ja vielä jalasta tarttuminen. Hasime!
Mate. Tässä ottelija tarttui jalasta, josta tuli kolmas sido, jolloin hän häviää. Hansiku Make. Ja lopuksi julistetaan voittaja. Nyt näemme tekniikkaesittelyn kaikilta vielä. Näin. Mikäli judo-innostus heräsi tämän videon myötä, judoa voi harjoitella myös Turun seudulla. Lisätietoja kursseista löytyy esimerkiksi www.turunjudoseura.fi. Harjoittelemme Raunistulassa liikuntakeskus Alfassa. Nähdään tatamilla. Rei!